Haetaan nuorisomusicaliin nuoria innokkaita ja mahdollisesti lahjakkaita. Me veljeni Pekan kanssa mentiin sitten koelauluun tuonne. Helanolla oli joku Kalevan tiellä oli joku siellä loppupäässä, oli semmoinen kerhohuoneisto ja meidät hyväksyttiin. Ja mä luulen, että se oli Tapiolassa, jossa tuli SF:n järjestäjä Paavo Hunkkinen, jossa Mikko Niskanen aloisi koekuvata ja luettaa mua tuohon Pojat elokuvan jakerooliin. Ja sillä tiellä ollaan. Tänä iltana luettiin, että hän oli yksi kirja, joka sua ehkä kiinnostaisi. Niin hän siirtää huomiseen tuon kirjastokäynnin. Se oli Pojat. Ja mä en dramatisoi tätä. Isä kysyi, että luit sä semmoisen, että luin, että siitä saisi hienoa elokuva. Voi kun joskus pääsisi näyttelemään tuollaista rooliin kuin toi Jaki. Ja tämmöisiä niin luultiin sitten puolta vuotta myöhemmin jostain rockia laulavasta nuorisomusicalista sitten. Niin hän siirtää huomiseen tuon kirjastokäynnin. Se oli Pojat. Ja mä en dramatisoi tätä. Isä kysyi, että luit sä semmoisen, että luin, että siitä saisi hienoa elokuva. Voi kun joskus pääsisi näyttelemään tuollaista rooliin kuin toi Jaki. Ja tämmöisiä niin luultiin sitten puolta vuotta myöhemmin jostain rockia laulavasta nuorisomusicalista sitten.